Vuosia sitten keskivertokuluttaja tutustui FIR, Far Infrared Ray, eli syvälämpöön, infrapunalämpölampun avulla, joka tuotti säteilylämpöä. 1960-luvun puolivälissä NASA keksi, että joukko mineraalioksideja voi myös tuottaa infrapuna-aaltoja. Maailmalla on huomattu nopeasti infrapunan hyödyt ja innovatiivisista sovelluksista voidaan mainita muun muassa synnytysosastojen keskoskaapeissa käytetyt infrapunalämmittimet. Yli 25 vuoden aikana on maailmalla eri tutkijat ja lääkärit tutkineet laajasti infrapunahoitoja ja raportoineet niiden monista eduista. FIR, infrapunasäteily, Far Infrared Ray, eli syvälämpö on energiaa, joka muuttuu lämmöksi osuessaan ihmisen kehoon. Koska infrapunasäteily on energiaa ja se syväluodetaan kehoon, niin se aikaansaa piristävän ja virkeän hyvänolon tunteen. FIR-infrapunalämmön terveysvaikutukset on tieteellisesti todettu useissa tutkimuksissa maailmalla. Kun FIR-infrapunasäteiden aallon pituus on sama kehon sisä- ja ulkopuolella, ulottuu säteiden parantava vaikutus 3–5 senttimetriin kehon sisään. Näin ollen syvälämpö elvyttää myös kehon elintoimintoja. FIR parantaa ihon verenkiertoa ja aineenvaihduntaa, lievittää lihasjännitystä ja kipua. FIR on oivallinen apu urheilijoille ja kuntoilijoille, jotka tarvitsevat lajissaan nopeutumista palautumiseen ja painoluokkalajeissa painonpudotukseen. FIR eli syvälämpö on siis samaa kuin auringon lähettämä lämpösäteily. Se on itse asiassa myös täysin samaa kuin kehomme tuottama lämpö, esimerkiksi liikunnan seurauksena. FIR menee syvälle kehoon ja muuttuu lämpöenergiaksi. Lämpöenergia avaa näin hiussuonet ja lisää ääreisverenkiertoa. Sydämen lyöntitiheys kohoaa ja verenkierto vilkastuu. Keho viilentää tämän seurauksena itseään tuottamalla tehokkaasti hikeä ja sydän pumppaa verta nopeammin elimistöön. FIR on matalataajuista, pidempiaaltoista puhdasta lämpösäteilyä. Lämpö tunkeutuu syvälle kudoksiin ja poistaa kehosta monia haitallisia ja myrkyllisiä aineita. FIR on aaltopituudeltaan määrättyä lämpösäteilyä, joka ilman läpi kulkeutuessaan, tosin ilmaa lämmittämättä, lämmittää vain sen kohteen, johon se osuu. FIR eli syvälämpö imeytyy suoraan kudoksiin, joten kyse ei ole pintalämmöstä. Muun muassa aurinko tuottaa energiansa juuri infrapunasäteinä. FIR on täysin turvallista ja muun muassa NASAn 80-luvulla tekemien omien laajojen tutkimusten perusteella tehtiin johtopäätös, että paras tapa ylläpitää amerikkalaisen astronautin verenkiertotoiminta ideaalitasolla pitkien avaruuslentojen aikana on käyttää FIR-infrapunalämpöä. FIR-infrapunalämpö lieventää kroonista väsymystä ja lihaskipua ja elvyttää anatomisen hermosysteemin toimintaa. Kehon puhdistaminen kuona-aineista on välttämätöntä erilaisten tautien ja terveyshäiriöiden ehkäisemiseen. Säännöllinen syvälämmön saaminen on tehokasta ja helppoa. Haitallisia kuona-aineita kehossa ovat muun muassa rasva ja kolesteroli, jotka pääsevät kehoomme ruoasta, jotka syvälämmön avulla voidaan hikoilun seurauksena poistaa kehosta. Syvälämpöhikoilun tutkimuksissa on löydetty muun muassa seuraavia aineita hiestä: lyijy, kadmium, nikkeli, kupari ja natrium. Tämä tarkoittaa sitä, että syvälämmön kyky poistaa haitallisia aineita on erittäin tehokas. Toksisia aineita, joita elimistö ei pysty poistamaan, kertyy kehoon säännöllisesti. Maailmalla tehtyjen tutkimusten mukaan toksisten aineiden irrottamiseen tarvittava lämpötila tulisi olla vähintään 45 astetta. FIR antaa mahdollisuuden muodostaa tämä lämpötila ylikuormittamatta verenkiertojärjestelmää. Säännöllinen syvälämmön saanti on paras tapa poistaa elimistöstä erilaisia kuona-aineita. Kuona-aineiden kertyminen elimistöön vaikuttaa lukemattomien ihmisten huonoon terveydentilaan. Tieteellisten tutkimusten avulla on todettu, että syvälämpö stimuloi solut poistamaan kehosta hien kautta myrkyllisiä aineita, kuten lyijy ja elohopea. Syvälämpöä voidaan pitää näin ollen erittäin hyvänä kehon syväpuhdistajana. Kohdistettua lämpöä on käytetty paljon myös paikallisten pienten kipujen hoidossa ja lievityksessä. Mutta vasta nyt ymmärretään kaikki syvälämmön tarjoamat edut. Kliinisissä tutkimuksissa syvälämmön on todettu aktivoivan monimutkaisia neurologisia, veskulaarisia ja metabolisia mekanismeja kivun vähentämiseksi sekä auttavan erilaisten kiputilojen lievittämiseksi. Syvälämmön on raportoitu auttavan myös muun muassa reumaan, ihottumiin, psoriaksikseen, joihin maailmalta on saatu erinomaisen hyviä tutkimustuloksia.
FIR-infrapunalämpö nostaa kehon lämpötilan 38,5 asteeseen tuotteen käytön aikana, ja tämä keinotekoinen kuume tappaa bakteerit ja virukset, ja siksi tuotteen käyttäjillä flunssat ovat erittäin harvinaisia. FIR-syvälämmön myrkkyjä poistava vaikutus on omaa luokkaansa, koska hiki tulee syvältä ja sen mukana toksiset aineet poistuvat syvältä kehosta. Aerobisen liikunnan tavoitteena on kohottaa sydämen lyöntitiheyttä ja lisätä aineenvaihduntaa, joka vastaavasti lisää verenkiertoa ja parantaa kuntoa. Tällä tavoin kalorit kuluvat ja paino alenee erittäin suurella todennäköisyydellä. Laajat tutkimukset ovat osoittaneet, että altistuminen infrapunasäteilylle tekee samaa vaikutusta kuin liikunta. Keho viilentää itseään tuottamalla hikeä ja sydän pumppaa verta nopeammin. Vaikka hikoilussa menetetty neste voidaan korvata veden juonnilla, kaloreita ei korvata. Tutkijoiden mukaan syvälämpö vie tehokkaasti toksiset aineet kehosta poistamalla juuri rasvaa, jota tarvitaan myrkkyjen laimentamiseen. Syvälämpö liuottaa rasvan hikeen, joka vie sen hikoilun seurauksena pois kehosta. Henkilöillä, joille hikeä tuottava liikunta ei ole mahdollista, muun muassa pyörätuolipotilaat, vanhukset ja sairaat, on hyvin tärkeää saada aikaan liikuntaa vastaava vaikutus kehoon jossain muodossa. FIR sisältää suuria etuja myös aktiivi- ja harrasteurheilijoille. FIR nopeuttaa palautumista rankasta urheilusuorituksesta, auttaa elimistön hapen puutteeseen, parantaa ääreisverenkiertoa, lievittää lihasjännityksiä, helpottaa lihaskipuja, poistaa kuona-aineita, auttaa parantamaan lihasten venyvyyttä, parantaa lihasten jäntevyyttä sekä parantaa nivelten liikkuvuutta. 45 minuuttia tehokasta syvälämpöhoitoa korkeassa lämpötilassa saattaa kuluttaa jopa 600 kaloria. Se on sama määrä, minkä kuluttaa kovalla juoksulla tai erittäin raskaalla fyysisellä työllä. Huolto ja säilytys. 1. Älä puhdista tuotetta koskaan voimakkaalla tai syövyttävällä puhdistusaineella, kuten bensiinillä, tinnerillä ynnä muulla sellaisella. 2. Pyyhi ohjausyksikkö aina vain kuivalla pyyhkeellä. Älä käytä kosteaa liinaa ohjausyksikön puhdistamiseen. 3. Puhdista pussiosa käytön jälkeen aina kostealla pyyhkeellä, esim. Puuvillapyyhe kosteutettuna veteen, ja puhdistuksessa voit käyttää mieto- ja desinfiointiaineita. 4. Jos et käytä tuotetta pitkään aikaan, varastoi se kuivaan ja lämmöltä suojattuun tilaan sekä estä tuotteen pölyttyminen. 5. Älä käytä tuotetta pölyisessä ympäristössä eikä huoneessa, jonka lämpötila on yli 40 celsiusastetta. Tuotteen käyttäminen. 1. Aseta pussi tasaiselle alustalle. 2. Laita virtalähde pussin vierelle ja kytke virtajohto pistokkeeseen. 3. Käännä päävirtakytkin virtalähteen takaa päälle. Ohjausyksikön on/off valo syttyy. Laite ei ole vielä päällä. 4. Paina on/off näppäintä. Ja digitaalisessa näytössä näkyy oletussäädöt. Lämpötila 42 celsiusta ja aika 40 minuuttia. 5. Säädä aika ja lämpötila, plus- ja miinusnäppäimillä. 6. Paina start-näppäintä, jolloin vihreä valo syttyy ja lämmitys käynnistyy. 7. Aseta ohjausyksikkö pussin vasempaan ylälaitaan omaan paikkaan. 8. Vedä vetoketju alas ja käy makuulle tuotteen sisään niin, että vain pää sekä kasvot jäävät tuotteen ulkopuolelle. 9. Vedä olkasuojaimet tiukalle, oikea suoja vasemmalla ja vasen suoja oikealla kädellä, sekä tämän jälkeen vedä vetoketju ylös. 10. Lämmityksen aikana voit säätää aikaa ja lämpötilaa työntämällä kätesi ulos pussista. Huomioitava tuotteen käytössä. Kotikäytössä aseta pussi vuoteelle tai lattialle. Mikäli käytät tuotetta lattialla,
on hyvä käyttää jotain suojaa peitteen alla. Muista juoda runsaasti nestettä ennen tuotteen käyttöä ja tuotteen käytön jälkeen. Tuotetta tulee käyttää säännöllisesti kerran päivässä. Tuotetta voi käyttää päivittäin jopa 2 kertaa, esimerkiksi aamulla ja illalla. Älä lämmitä tuotetta tyhjänä koskaan yli 5 minuuttia kauempaa. Suosittelemme tuotteen käyttöä yhtäjaksoisesti korkeintaan 95 minuuttia kerrallaan. Tuotetta voi käyttää ilman vaatteita tai sitten pitää yllään shortseja, alusasua tai vaihtoehtoisesti jotkut pukeutuvat pussiin mennessään esimerkiksi verryttelyasuun. Tuotteen voi puhdistaa käytön jälkeen yleisillä, ei-syövyttävillä puhdistusaineilla ja kostealla pyyhkeellä. Levitä tuote auki jokaisen käytön jälkeen, jolloin puhdistaminen ja kuivatus onnistuvat helposti. Tuotteen käyttöön suosittelemme 2 erilaista käyttötapaa. 1. Aineenvaihdunnan ja hikoilun maksimointiin suosittelemme 55–60 celsiusasteen lämpötilaa ja käyttöaika yhtäjaksoisesti tulisi olla 45–60 minuuttia. 2. Yleiseen rentoutumiseen suosittelemme 45–50 celsiusasteen lämpötilaa ja käyttöajaksi noin 30–35 minuuttia. Mikäli tuotetta käytetään useamman kerran peräkkäin, anna käyttökertojen välissä tuotteen jäähtyä aina noin 15 minuuttia. Tuotetta voi käyttää yhdessä muun muassa erilaisten kehoöljyjen kanssa. Verenohennuslääkkeen käyttö ei estä tuotteen käyttöä. Ensimmäisen käyttökerran aikana jotkut voivat kokea pahoinvointia, koska elimistö reagoi voimakkaasti aineenvaihdunnan kiihtymiseen. Tuote painaa vain 7,4 kiloa, joten se on erittäin helppo käsitellä. Tuotteen toimintalämpötila on säädettävissä 30 celsiusasteesta aina 60 celsiusasteeseen. Ajastuksen voi säätää haluamalleen tasolle 5 minuutista aina 95 minuuttiin saakka. Virrankulutukseltaan tuote ei ole energiaa tuhlaava, vaan kuluttaa sähköä vain kotitietokoneen verran, noin 300 wattia. Tuote on erittäin turvallinen ja helppo käyttää. Tuote on CE, TUV, CCC sekä UL-turvallisuus hyväksytty ja valmistusmateriaaleina siinä on käytetty vedenpitävää pehmeää materiaalia, joka joustaa helposti sekä nailonia, polyuretaanikangasta ja avaruushiilikuitukangasta. FIR 65 hyvinvointipussi koostuu ohjausyksiköstä, pussista ja virtalähteestä. Erittäin helppokäyttöisestä ohjausyksiköstä käyttäjä pystyy säätämään käyttöajan, lämpötilan sekä käynnistämään kautta sammuttamaan laitteen.